Mutta nyt me jatketaan ja sitten mä voin taas kiitellä yhtä meidän tiimiläistä lisää. Eli Anssi Nevalainen tulee seuraavaksi puhumaan siitä, että miten se strategia sitten muuntautuu portfolioksi. Tuutko tänne? Aivan sun tiellä, sä joudut loikkimaan sieltä. Joo, Anssi on tosiaan meidän portfolio advisor ja toisen meidän asiakkuustiimin vetäjä. Oot meidän senioreja ja sä oot meidän sekä riskisalkun että strategiasalkun. Mä oon sanonut kaikille, että sä oot niiden äiti, isä, mummo, vaari, kaikkia muita sukulaisia. Ja jos näistä erityisesti kysyttävää, niin kannattaa vetää myös tuolla vielä tauolla Anssia hihasta. Mutta hei, mä annan sulle nyt puheenvuoron, niin enkä annakaan. Mä oon luvannut paljastuksia meidän tiimistä. Eli Keijasta ja Mikostakin on vähän vihjailin ja kerroin jotain, tosiaan Anssi kertoi ensinnäkin tietenkin sen, että mikä häntä kehittää ja kasvattaa eniten, niin on 2 pienen tytön elämän ja ehkä itsepäisyyden ja harrastusten seuraaminen ja niissä mukana oleminen. Mutta sitten vielä toisena asiana, niin Anssi on harrastaja, kitaristi ja kuulemma, tämä on taas näitä kalajuttuja, soittanut ainakin 2 biisiä Anssi Kelan kanssa. Nyt sitten uudet esiintymismahdollisuudet. Hyvä, kiitoksia. Mun nimi on tosiaan Anssi Nevalainen ja pääsen tänään puhumaan aiheesta, joka itteeni hyvin lähellä ja tykkään tehdä tämän aiheen piirissä töitä, eli strategiatyö ja portfoliohallinta ja näiden yhdistäminen. Mulla on aiheena tuommoinen kuin strategiaportfolioksi ideoiden valinta ja toteuttaminen menestyksekkäästi. Laaja alue varmasti niin on poiminut semmoisia omia rakkaita asioita täällä tästä aiheesta. Thinking Portfolio on tietysti yritys, joka saa tehdä töitä, ja meillä on ilo tehdä töitä sellaisia asiakkaiden kanssa, jotka esimerkiksi luo satoja uusia tuotteita vuosittain. Että jos nyt jonkun yhtäläisyyden tuohon ideoiden menestykseen, valintaan ja toteuttamiseen luo, niin on tuommoinen niin kuin uusien tuotteiden muun muassa rakentaminen, ja semmoiseenkin yritykseen kanssa saadaan tehtyä töitä. Esimerkiksi meillä oli projektipäivillä esiintymässä yksi asiakasyritys, ja sieltä semmoiset esitykset, vanhat esitykset löytyy tuolta meidän YouTube-kanavalta, eli ottakaa seurantaa, nämäkin esitykset varmasti päätyy sinne. Et kun Anni sanoi tuossa, että kun kotoa lähdin, niin kerroin tänään, sain paljon niin kuin suosiota siitä, että lähden tänään tubettamaan tänne näin. Itse me TP:ssä toteutettiin 750 parannusehdotusta vuoden aikana suurin piirtein, ja hallitaan vielä enemmän ideoita, ja suuri osa ideoista tietysti tulee teiltä asiakkaat, eli kiitoksia siitä paljon. Otetaan niistä aina vaari. Mutta lähdetään tuohon niin strategiatasolta liikkeelle, ja strategian tehokas toteuttaminenhan lähtee siitä johdonmukaisesta strategian suunnittelusta, ja usein sitä kuvataan tuolla niin tuollaisella kuvalla, mikä on tuossa vasemmalla, ja tuun käyttämään tätä kuvaa tuossa muutaman kerran. Mutta siis ajatuksenahan on se, että strategia lähtee sieltä visiotasolta, strategiatasolle tulee, sitten sen alapuolelta sitten saattaa löytyä taktista suunnittelua ja operatiivista suunnittelua. Ja sitten tuossa oikealla puolella on noita termejä, mitä tuun tässä käyttämään esityksen aikana. Enemmän tai vähemmän on noita strategiaprosessi, kehitysportfolion hallinta, mikä sisältää sitten tämän ideoiden hallinnan, ja projektiportfolion hallinnan. Oikeastaan jos strategiatasoa taas miettii, niin yksinkertaistetaan tätä hieman, niin meidän näkökulmasta niin joskus tuossa strategian toteuttamisen esteenä on semmoinen niin kuin harmaa alue, eli epäjohdonmukaisuus sen strategian ja toiminnan välillä. Ja tähän liittyy toki siihen aiheeseen ideoiden ja portfolion hallintaan siten, että tämä voi estää niiden ideoiden ja portfolion toteuttamisen menestyksekkäästi. Tähän on eri syitä tietysti organisaatioissa. En väitä, että teitä koskee, mutta olen niin kuin törmännyt paljon tämmöisiin syihin, niin kuin esimerkiksi, että on epämääräisesti laadittu strategia ja strategiatason valintoja ja priorisointia ei ole tehty ehkä niin tarkasti kuin niitä voisi tehdä. Toinen syy voi olla se, että näiden välillä on tämmöinen harmaa alue, syntyy siitä, että ne tehdään vähän niin kuin eri aikaan tai eri tavalla. On erillinen strategiaprosessi ja taktinen suunnittelu. Yksi esimerkki voi olla sitä, että taktinen suunnittelu puuttuu kokonaan, eli ei jalkauteta sitä strategiaa. Ja sitten toimitaan, tai yksi esimerkki voisi olla, että tämä on vähän raflaava tai semmoinen niin kuin yhdellä tavalla, että niin kuin jos esimerkiksi niin kuin tuolla
operatiivisella tasolla toimitaan silleen niin kuin, junamaisesti, että siellä on semmoinen niin kuin, esimerkiksi ketterällä menetelmällä toteutetaan jotain asiaa ja se kulkee, että silloin on laitettu rahaa jonkun verran ja se kulkee kuin juna, niin sitten jos strategiassa tarviikin muuttaa suuntaa, niin miten sen junan suuntaa muutetaan, mikä siellä niin kuin tekee tuloksia meille. Eli tämä johtaa siihen, että ei ole selvää, miten kehittäminen liittyy strategiaan, ei ole selvää, miten projektit toteuttaa sitä strategiaa. Toisesta näkökulmasta sitten haasteita ja ideoita. Haasteita siinä ideoiden ja projektiportfoliohallinnassa tai kehitysportfoliohallinnassa. Tuttu kuva ehkä useimmille, eli on tuo idea, funneli, idea, suppilo tuolla meillä vasemmalla laidalla ja sitten on tuo projektiportfolio tuossa oikeassa puolessa. Ja jos näitä haasteita tässä käy hieman läpi, niin ideoiden ja mahdollisuuksien laatuhan on sellainen, että me halutaan niin varmistaa, että meillä on mahdollisimman hyviä ideoita sinne suppiloon tulee. En käy sen tarkemmin läpi nyt tässä, että miten niitä ideoiden laatua pitäisi parantaa. Että olen poiminut tässä yksi Googlen aiempi henkilöstöjohtaja Laszlo Bock on sanonut, en tiedä onko idean isä, mutta on sanonut, että ihmiset on luonnostaan luovia. Eli meidän tehtävä ei ole avustaa sitä luovuutta, vaan vähentää esteitä luovuuden tiellä. Et sitä me tässäkin pyritään tekemään. Eli saamaan niitä mahdollisimman hyviä ideoita. Sitten jos mennään tuonne vasempaan alalaitaan, niin on tietysti tämä ideoiden valinta ja priorisointi läpinäkymättömäksi, mikä voi olla se haaste. Okei, jos ei ole selvää, että miten priorisoidaan, ja se priorisointi ei ole riittävän tehokasta, niin se voi johtaa siihen, että meillä on tuolla ylälaidassa taas tuo prosessin ohittavat projektit. Eli sitten kun tuo ideafunneli on tukossa tai se ei toimi tehokkaasti, niin sitten syntyy näitä niinku projekteja, jotka ohittaa sen prosessin syystä tai toisesta. Seuraavana ongelmana aloitetaan yhtä aikaa projekteja ja tukitaan se putki, eli hyvin usein niin tämmöinen vuoden alun ongelma tai semmoisen prosessin, mikä on niin suunnitellaan toimintaa jotenkin niin vuosittain eikä jatkuvasti, niin hyvin tyypillinen ongelma, että tukitaan se putki isoilla määrällä projekteja. No tästäkin on puhuttu jo tänään muutamankin puhujan toimesta, että sitten kun on tuommoinen, että tukitaan se putki, niin joskus päädytään siihen, että tehdään projekteista mahdollisimman isoja. Että yhdistetään paljon projekteja, joka ei ole sitten taas semmoinen niin kuin, eli venyvät projektit. Ja tämä on monesti niin kuin perua siitä, että kun projektit ei mennä läpi ja niillä ei ole resursseja, niin yhdistetään isoja projekteja, jolloin niistä tulee tämmöisiä venyviä projekteja. Yksi helmasynti projektiportfolion tai kehitysportfoliohallinnassa: projekteja ei arvioida ja päätetä tarvittaessa. Esimerkiksi tuolla on tuommoinen yksi portti, niin jos ei niitä arvioida siellä riittävällä tasolla, ja ehkä tässä kohta tuun nostamaan sitä, että arvioidaan nimenomaan strategian näkökulmasta sitä projektia, niin jos ei niitä arvioida sekä niin kuin sen strategian näkökulmasta niitä projekteja, niin, ja laitetaan niin kuin esimerkiksi järjestykseen, niin silloin on vaara siitä, että siellä on sellaisia projekteja, joita ei päätetä tarvittaessa. Mistä seuraa tietysti se, että yläreunassa on toi, että on projektit, jotka ei ole strategian mukaisia. Semmoisia voi olla tuolla loppuvaiheessa sitten menossa, jos laivaa olisikin pitänyt kääntää jo siinä vaiheessa, kun projekti on mennyt täällä putkessa eteenpäin, niin sitten se onkin tuolla loppuvaiheessa vielä olemassa, vaikka se strategia onkin muuttunut ja olisi pitänyt kääntää laivaa jo toiseen suuntaan. Lopputuloksena projektit eivät tavoita hyötyjä. Itsestään selvää, että näillä ongelmilla päästään siihen lopputulokseen, mutta toisaalta sitten sitä hyötyjen tarkastelua, hyötyjen arviointia tehdään ehkä omasta näkökulmasta, kun katsoo, mitä eri asiakkailla on nähnyt ja tehty, niin yllättävän vähän niin arvioidaan sitä, että mitä mahdollisuuksia tällä projektilla on saavuttaa niitä hyötyjä, mitä sen oikeasti olisi tarkoitus saada. Et hyödyt ollaan kartoitettu alussa ja lähdetään tekemään projektia, mutta saadaanko niitä oikeasti niitä hyötyjä saavutettua, niin sitä arvioidaan melko vähän. Selkeästi kun ollaan täällä projektin ammattilaisina, projektihallinnan ammattilaisina, niin tiedetään, että portfoliohallinta on yksi lääke tähän. Ja yksi on se, että strategian ja toteutuksen välille luodaan yhteys, linkitys organisaation strategian ja yksittäisten projektien välillä.
Sinänsä mä oon iloisessa asemassa Tinkkarilla, että Tinkkarilla me ei tarvitse kauheasti mitään ismejä. Me ei viedä mitään omia ismejämme, me sanotaan, että miten te itse haluatte toimia tässä niin kuin strategiaprosessin kanssa, niin sillä tavalla meillä on mukava toimia, eikä itsekään kannata semmoisia tiettyjä toimintamalleja, minkä takia en tässä tule hirveästi käymään sitä läpi, että miten tätä voisi tehdä, ja tässä kohtaahan se onkin aika organisaatiokohtaista, että miten toi strategiatyö pitäisi mennä, meneekö se ylhäältä alas, meneekö se alhaalta ylös, onko siinä niin kuin tämmöinen iteratiivinen tapa toimia, niin kaikki varmasti kelpaa. Yhtä mitä jos haluan jotain panostaa, niin on sitä, että PMO toimintona, portfolion hallitsijoina, niin näen, että portfoliohallinnan roolia voi hyvinkin niin kuin ottaa siellä organisaatiossa, ottaa sitä roolia, että pääsee siihen strategiaprosessiin mukaan ja tukee sitä strategiaprosessia. Että joka organisaatiossahan toi PMO-rooli ei ole ehkä yhtä selkeä, että se saatetaan painaa jonnekin projektien tasolle, mutta mun mielestä se kannattaa ottaa silleen niin kuin kokonaisuutena enemmän niin kuin strategiatasolle ja toimia niiden strategian fasilitoijien kanssa yhteistyössä, että tämä portfoliohallinto tuottaa niitä hyötyjä. Otin tähän nyt, kun niin korostin tätä, että strategian ja toteutuksen välille luodaan sitä yhteyttä, selkeitä linkkejä, niin yksi on tämä meidän niin strategiasalkku, josta on tuossa muutamia näkymiä poimittuna, että se voi vahvistaa sitä, niin kuin, että miten se strategia on luotu, minkälaisia tavoitteita siellä on, minkälaisia niin kuin lopputuloksia tarvitaan, minkälaista mittarointia asiaan liittyy, niin tämmöistä toi meidän strategiasalkku niin kuin yhtenä näkökulmana tuo, että strategiasalkkuhan on oma tuotteensa, mutta samalla tavalla näitä elementtejä voi poimia eri salkkuihin sitten ja yhdistää niitä salkkuja yhteen, niin semmoiseen tämä strategiasalkku on meillä luotu ja tästä ollaan julkaisemassa white paper toivottavasti piakkoin, niin, ja mielellään keskustelen aiheesta enemmänkin, mutta tässä on tämmöinen tiiseri. Mitä niin kuin yhdistämisestä ajattelin mainita, niin tuolla esimerkiksi on tämmöisiä strategisia tavoitteita, tuolla meidän strategiasalkussa voi olla tuommoiseen niin kuin hierarkiaan pistetty, ja sitten tuolla noin punaiset on ihan elävästä elämästä olevia strategisia projekteja, jotka on, niin kuin yhdistyy tähän niin kuin strategiakarttaan, jolloin se kivasti tuo esiin sitä linkitystä näihin niin kuin strategisiin tavoitteisiin. Äsken oltiin siellä strategiatasolla ja seuraavaksi käydään näiden haasteiden kimppuun portfoliotasolla, eli tultiin sieltä strategiatasolta nyt portfoliotasolle, niin tähän kuvaan on nyt sitten nostanut sellaisia asioita, mitä itse haluaisin käydä tästä läpi, eli toi portfoliohallinnassa toteutukseen siirtyvät tärkeimmiksi valitut kehitysideat ja valitaan toteutustapa. Ja kuvassa näkyy, että niin kun lähtee tuolta niin kun asiakastarpeista liikkeelle nuo ideat, ja sitten meillä on tuo ideaprosessi, mikä oli aiheen otsikossakin aiheena, niin siinä kootaan niitä ideoita yhteen, ja tämä kuvastaa nyt semmoista niin kuin ideaprosessia, jossa otetaan kaikkia niitä haltuun niitä ideoita. Toisaalta sitten mitä me tehdään, on tuo portfolion hallinta, ja siinäkin kuvataan sillä tavalla, että on eri tapoja kehittää organisaatiossa, on erityylisiä tapoja kehittää, että tämä ei ole niin tavallaan se projektiportfolio voi olla siinä yhtenä osana, mutta sitten tämä portfoliohallinta on semmoinen vähän niin kuin kehitysportfolion hallintataso. Ja sitten kaiken tavoitteena on tietysti tuo lisäarvo asiakkaalle. Mutta ylipäänsä tuo keskellä, ehkä noin mun nostot tähän näin, niin on nostanut tähän itselleni, tykkään näistä asioista puhua, niin priorisointi ehkä tutumpana, ja sitten tuo toteutustavan valinta, josta tulen käymään vähän läpi. Eli priorisoinnista oleellisimmat nostot, niin ehkä poimin semmoisen, että meidän asiakkaat niin yllättävän ehkä vähän niin kuin jatkokehittää priorisointia salkussa, että sillä tavalla näkisin, että siihen voisi olla niin kuin hyötyä saatavissa sillä, että priorisointia jatkokehitettäisiin salkussa. Että aika moni asiakas se lähtee tai jää siihen niin kuin, lähtötasolle, missä ollaan käyttöönotosta lähdetty. Eli siellä on muutamia kysymyksiä näistä niin kuin panostuksista, kustannuksista, hyödyistä, riskeistä,
mutta niitä ei hirveästi jatkojalosteta nimenomaan sen strategian suuntaan. Eli se priorisointi, niin itse näkisin, että sitä kannattaisi jatkojalostaa siihen niin kuin strategian suuntaan. Saattaa tulla, että siihen tulee muutamia lisäkysymyksiä, ehkä niin kuin, vähän työläämpi, mutta toisaalta se voisi vastata semmoisiin kysymyksiin, niin kuin esimerkiksi, että niin kuin mikä on se priorisointijärjestys, mikä näillä projekteilla on meidän strategiassa. Että aika harvoin niin kuin se priorisointi vastaa siihen kysymykseen. Samoin kuin esimerkiksi, että mitkä on, jotkut niin kuin asiakkaat pohtii sitä, että mitkä on, niin kuin, missä on eniten riskejä, mitkä on isoin riskisimpiä projekteja meidän salkuissa, niin tämmöisiin kysymyksiin toi priorisointi voisi vastata, jos sitä kehittää uudelleen sen strategian mukaiseksi. Toteutustavan valinta oikeastaan sillä tavalla, jos priorisointi alkaa olla kunnossa ja tuttua huttua, niin toteutustavan valinta on semmoinen, mikä tykkään nostaa tässä esille, että se voi olla semmoinen, niin kuin, mikä voisi organisaatioilla hyödyttää sitä toimintaa ja se on ehkä nykyaikaista sitä toimintaa sillä tavalla, että aina aiemmin perinteisesti on ollut niin kuin valittu, että mikä asia toteutetaan projektiportfoliossa, mikä toteutetaan projektina ja sitten mikä on toteutettu linjatyönä. Ja tässäkin tapauksessa se linjatyön valinta saattaa olla semmoinen, että se on saattanut mennä ohi projektin kehittämisen, että se on vain päätynyt sinne linjatyössä kehitettäväksi asiaksi. Että toteutustavan valinta kyselee, niin siinä niin pohditaan nimenomaan sellaisia asioita, että millä tavalla toteutetaan. Ja siihen voi ottaa hyvin tietysti, lisäksi voi pohtia, että mikä on se lähestymistapa. Että pilkotaanko se esimerkiksi selvitysprojektiksi, joka saattaa mennä nopeammin läpi, kuin että otetaan semmoinen iso köntsä ja lähdetään sitä viemään heti läpi. Mistä tehdään pelkkä kokeilu, että ei välttämättä tehdä sitä heti suoraan käyttöön. Ja nykyaikaisessa organisaatiossa yksi toteutustapa on varmasti tuo ketterät projektit, jolloin sekin on valinta, että milloin toimitaan ketterillä malleilla, milloin tehdään ketterällä tavalla. Eli tästä näin, niin yhtenä asiana se, että otetaan nuo prosessin ohittavat tekemiset haltuun tässä portfoliohallinnassa kokonaisuutena ja sitten toisaalta tarkastellaan sitä jatkuvasti, priorisointia. Jos tehdään, niin katsotaan sitä priorisointia ja päivitetään sitä, että onko ne edelleen sen meidän priorisoinnin mukaisia ne projektit, mitä me siellä suoritetaan. Muutamia lisäkalvoja oli mulla täällä, että priorisointia me kehitetään asiakkaiden kanssa ja tätä mielellään tehdään, asiakkaiden kanssa kehitetään. Toteutustavan valinnasta, kun toin tämmöisen niin kuin vähän ei niin tutun ehkä tavan esille, että miten sitä toteutustapaa, niin kuin, mitä asioita siinä voisi pohtia siinä vaiheessa, ja sitten toisaalta, että miten ne eroaa tuosta priorisoinnista, niin muutaman tämmöisen lisäkalvon otin tänne, mutta hyppään kuitenkin tuohon yhteenvetoon. Eli mun pointit tästä laajasta aiheesta, jos yritän niin kuin vielä yhdistää, niin ideaprosessi, tärkeä osa strategiatyötä ja sitä voidaan kehittää sillä tavalla, että tuodaan esimerkiksi näistä ideasalkuista, muista idealähteistä ideoita sinne strategiaprosessiin ja strategiatyöhön. Eli otetaan ne idealähteet osaksi sitä määriteltyä strategiaprosessia. PMO tai portfolionhallinta voi tarjota strategiaprosessin osaksi sekä ideaprosessia sekä sitten priorisointia, toteutustavan valitsemista esimerkiksi. Eli tavallaan niin kuin ottaa se, että se ei ole pelkkiä projekteja se PMO-toiminta, vaan ottaa se koko kehitysportfolio siihen niin kuin haltuun. Tuotekehitysprosessista on tärkeää, se on sitä ideaprosessin tekemistä, strategiatyötä, ja sieltä voi ottaa oppeja, että millä tavalla nuo tuotekehitysprosessit toimii, jos on tämä ideaprosessi semmoisessa niin kuin kehityksessä, ideoiden hallinta. Toteutustavan valinta, tärkeä osa tai mahdollinen osa nykyorganisaatiota, jos se näkee semmoisen oleelliseksi. Itse on niin kuin tehnyt sen kanssa töitä ja niin kuin kokenut, että se epävarmuus toteutuksesta on sitä harmaata aluetta, että esimerkiksi linjatyöhön, niin jos sinne vaan tippuu asioita ja niillä ei ole mitään aikataulua ja muuta, niin se on vähän epävarmaa sitten niiden toteuttaminen, niin kannattaa ottaa harkintaan, jos haluaa sen koko kehittämisen, koko organisaation kehittämisen ottaa haltuun. Ja sitten salkut, lopulta työkalut, projekti- ja strategiasalkku,
on hyvä tapa harmaan alueen torjumiseen, koska ne mahdollistaa sen linkityksen, mitä tuossa esiteltiin, niin strategian ja toteutuksen välillä. Semmoisia. Kiitos Anssi. Onko Anssille kysymyksiä yleisössä? Alan lämpeämään, eli Markus Metsägroup uudelleen. Hyvä. Oliko tuolla mitään käytännön kokemuksia vielä niin kuin OKR:ien viemisestä strategiasalkkuun? OKR mainittiin tuossa, niin onko se niin kuin mittarointi miten syvällä tuolla? Joo, no OKR:stä varmaan niin kuin erilaisia näkökulmia ja mittarointia tehty niin eri salkkuihin, mutta jotenkin itsellä se niin kuin ajatus heti menee siihen niin kuin strategiasalkun tämmöiseen niin kuin hierarkiapuoleen, eli siihen, että OKR rakentuu sillä tavalla, että on tavoitteita ja sitten alitavoitteet aina rakennetaan sillä tavalla, että kun ne alitavoitteet niin kuin toteutuu, niin se ylempikin tavoite toteutuu vähän niin kuin väkisin. Että se on niin kuin yksi niistä periaatteista, millä tavalla sitä voi laatia. Ja siihen nimenomaan toi meidän strategiasalkun hierarkkisuus on semmoinen mahdollisuus, että kyllä meillä niin kuin asiakkaat on alkanut käyttää sitä, mutta tämä strategiasalkku on sen verran uusi juttu, niin en mitään sankaritarinoita osaa kertoa sieltä vielä, mutta pyritään siihen, että nimenomaan sitä OKR:ää tehdään tähän hierarkiaan ja toisaalta mahdollisesti yhdistetään tähän meidän niin kuin mittaamista, joka on semmoinen, niin kuin, meidän mittarisalkku on semmoinen, että sinne voidaan niin kuin kerätä niitä niin kuin tietoja tai oikeastaan niitä mittaamistuloksia sillä lailla syöttää ja kerätä sitä, niin kuin tehdä se niin kuin jatkuva kierto, pystytään rakentamaan sinne, niin kun nämä yhdistetään, niin sitten saadaan niitä OKR:iäkin sitten niin kuin tarkasteltua ja seurattua. Semmoisia ajatuksia. Tähän väliin lukee tuolta livestreamin kautta tullut kysymys. Kuinka olette linkittäneet projektiportfolion hallintaan asiakasmyynnin ja asiakasprojektit? Anteeksi, sanotko vielä? Kuinka olette linkittäneet projektiportfolion hallintaan asiakasmyynnin ja asiakasprojektit? No, sehän oli tämä Kukon esitys. Kukon esitys olisi ollut hyvä siinä, kun mä ihmettelin, että kukaan ei kysynyt, mutta sehän on meillä niin kuin ihan koko ajan tai uutena asiana tullut, että meillä ei ole tämmöisiä niin kuin asiakasprojekteja tekeviä organisaatioita kauheasti ollut, mutta kun me itse tehdään omilla työkaluilla asiakasprojekteja. Ja se on niin kuin tosi hienoa, että meillä on muutamia tämmöisiä uusia asiakkaita, jotka tekee asiakasprojekteja meidän työkaluilla ja pyritään niihinkin niin kuin mahdollistamaan niitä mahdollisimman tehokkaasti. Joustavuuttahan se vaatii ja meillähän sitä on ja pyritään sitä niin kuin lisäämään entistä enemmän. Mutta tosi mielenkiintoinen alue meille ja toivottavasti ehkä teillekin, että saadaan siltä puolelta niin kuin esityksiä. Joo, tämä Heli ja Kokon esitys oli mielenkiintoinen nimenomaan se, että teette raportoinninkin suoraan sieltä salkusta ja siitä asiakkaat hyvää palautetta. Niin, nimenomaan. Ne on vaan asiakasprojekteja. Onko vielä lisää kysymyksiä yleisöstä? Meillä on vähän aikaa. Tiedätkö mitä, Anssi? Mua jäi kiinnostamaan, kun sä hyppäsit yli sen toteuttamistavan valinta, niitä konkretioita, että mitä siellä voi miettiä, niin haluaisitko sä ottaa sen, tässä on sulle sen slaidin vielä ja nostaa sieltä? Siellä oli mun mielestä tosi hyviä juttuja. No kun kerran kysyit. Tämä on Encore. Joo, no vielä se edellinen, vai onko tämä sen yhteydessä? Tämä on se, missä vähän niin kuin on niitä niin kuin eroteltu, että miten niin kuin eroaa, niin ihan poimia, että sinänsä ihan tuttua huttua, mutta jos niin kuin tämmöisenä niin kuin näkee, että tämmöisestä voisi olla niin kuin hyötyä niin kuin erikseen tarkasteltuna, niin tuohon on tuonut niitä niin kuin eroja ja sinänsä asiat, että priorisoinnissa puhutaan, että mitä tehdään ja toteutustavan valinnassa, että miten tehdään, niin sinänsä aika tuttuja kysymyksiä ehkä, mutta tälleen niin kuin tarkennettuna voi olla niin kuin mielenkiintoinen semmoisessa organisaatiossa, jossa tässä on niin kuin, nimenomaan tässä toteutustavan valinnassa voi olla niin kuin parannettavaa. Priorisoinnissa tarkastellaan laajemmista organisaation strategisia tavoitteita, arvioidaan resurssejen jakautumista ja milloin projekteja aloitetaan, muuta vastaavaa. Toteutustavan valinnassa sitten keskitytään enemmän siihen operatiivisiin yksityiskohtiin ja projektin hallintaan.
parhaan lähestymistavan valintaan, että niistä käytössä olevista niin kuin toimintatavoista niin valitaan sitä parasta tapaa toteuttaa. Ja meidän salkuissa voi hallinnoida sitten, että on ne sitten projekteja tai vaikka jatkuvaa kehittämistä, niin joko siellä salkussa tai sitten integraatioiden avulla muihin työkaluihin, mitä siellä organisaatiossa on käytössä. Joo, kyllä, jos mä haluan mainita vielä, että kyllähän niin kuin toi kehityssalkku ajatus niin monilla lähtee, niin kuin on lähtenyt liikkeelle, että se, että on projektisalkku, niin sitä on jossain tapauksessa lähdetty viemään kehityssalkkusuuntaan, jossain tapauksessa meidän Hubi-alustalla on lähdetty tekemään omaa kehityssalkkuaan, jossa on tavallaan mietitty uudelleen sitä ajatustapaa, että miten se kehitystoiminta kokonaisuudessa vaikka lähtisi liikkeelle. Katso, jos täällä vaikka joku käsi vielä heilahtaisi, vielä voi huiskuttaa. Mä voisin oikeastaan kysyä, että tästä strategiasalkusta sanoit, että se on vielä aika uusi, mutta minkä tyyppisissä tilanteissa asiakkaat on käyttänyt strategiasalkkua tai minkälaisiin tilanteisiin ehkä suosittelisit, että tällaista erillistä salkkua kannattaisi ottaa käyttöön? Joo, vähän spoilasinkin tuossa jo, että minkälaisissa tilanteissa, että vähän samaa siinä hain, kun että sanoin, että silloin kun näkee sieltä niin kuin ylätason strategian organisoinnissa jotain semmoista hyötyä, että siinä voisi olla niin kuin vähän selkeämpää rakennetta, että ne niin kuin osaset rakentuu ylätasolta alaspäin, esimerkiksi tämmöisessä niin kuin vähän hierarkiatyyppisestä, tai sitten niin kuin, resurssoinnin kannalta katsoa sitä kokonaisuutta, mitä on tulossa, milloin alkamassa, katsoa esimerkiksi vähän roadmapin näkökulmasta, että ne ei ala kaikki siinä niin kuin vuoden alussa, vaan esimerkiksi hajotetaan useimmille vuosille. Ja ihan euromääräisesti, että tuossa oli SSAP-esityksessä oli vähän simulointia ja epävarmuuden hallintaa, niin myös semmoista pystyy rakentamaan noin niin kuin euron näkökulmasta sinne niin kuin strategiasalkkuun. Pikkusen erilaisia niin kuin näkökulmia sinne voi rakentaa sitten verrattuna tuohon niin kuin projektisalkkuun, jossa on sitten enemmän, vähän hands-on enemmän. Joo, hyvä. Eiköhän me sitten kiitetä Anssia. Kiitos Anssi. Ja tosiaan nyt meillä on sitten seuraava networking-hetki vuorossa ja meillä on tässä nyt 40 minuuttia aikaa. Kahvia ja muuta löytyy tuolta lämpiöstä ja tosiaan Demo Corner on nyt taas tällä tauolla pystyssä ja nyt kuulin, että siellä on myös mikrofoni käytössä, eli ainakin pitäisi sitten kuulua kulakkana Jukan ääni, joka jo ryntäilee sinne valmiiksi teitä odottamaan. Mutta 14.40 tasan aloitetaan täällä ja sitten meillä on paneeli vuorossa. Ja sitten sen jälkeen vielä Mira Riihimäeltä tulee kertomaan Riihimäen salkkuhallinnasta. Hyvä. Kiitos.